Polka sen pari kertaa. Mitä? Kun soittaa, niin kuulostaa ihan, että se olisi niinku eri ole taiksi, mutta se ei ole varmaan paikasta. Se voi olla, että overheadia nyt vähän enemmän auki. Se on, siitä tulee se. Joo. Pieni hetki. No niin. Siis soitetaanko vai hoidetaanko? Soitetaan vaan, okei. Okay.